Hän on oikeastaan jo toinen kerta. Mä tarvitsen miettimisaikaa. Ei, en tarvii. Mä oon pahoillani, mutta mun on pakko kieltäytyä. Antti, en mä ois halunnut satuttaa sua. Mut kaikkihan oli hyvin ennen kuin Miika kaappasi sut. Sä olit just muuttanut mun luo asumaan. Me oltiin onnellisia. Mut mun sydän kuuluu nykyään toiselle. Mikolle. Niin. Mä tajusin, että mä rakastan sitä. Antti, mä oon tosi pahoillani. Tiesitkö sä psykologi Pirkko Matilan olen todellisuudessa Liisa? No kyllä mä tiesin. Kuka nainen siellä perukin alla oli. Tää Liisa on huijannut muitakin ihmisiä. Pirkko Matilana tai ainakin mua. Mä suunnittelin kaiken kyllä ihan yksin. Ismolla ei ole mitään osuutta siihen. Ismo suostui lähteä mukaan vaan, kun sä halusi tarjota Sirulle parhaan mahdollisen kodin. Toisin kuin sinä, jonka silmissä kiiluu vaan lantit ja setelit. Alun perin mun tarkoitus oli huijata Ismolta kaikki sen rahat. Pirkko Matilana. Ja mun tarkoitus on aina ollut varmistaa Sirun hyvinvointi ja onni. Ja on edelleen. Etkö sä mitenkään vois ratkaista tätä asiaa Sirun hyväksi ja antaa sen tytön jäädä asumaan mun luo? Vasta 15-vuotias Janne Haukkala on nuoresta iästään huolimatta osoittanut olevansa pelikentillä oikea virtuoosi. No piti munkin mennä tarjoa kenttääni sille. Mailan käsittely sujuu miehen alulta poikkeuksellisen sujuvasti. Janne harrastaa lätkäkorttien keräilyä. Koulussa hän arvostaa liikunnan ohella puutöitä ja hyppytunteja. Joo, riittää jo yhtään hauskaa. Se miten mä voin olla niin sokea, että mä en tajunnut, että se on pikkulapsi. Ei olisi pitänyt juoda yhtään mitään. Hei, nyt mä tajusin, kuka se on. Se on se sama jätkä, joka eilen yritti pokassua kadulla. Tiedätkö, se hengailee aina koulun jälkeen damis meidän talon teinien kanssa. No et sit voinut yhtään varoittaa. No ei kuule käynyt mielessä, että sä lähdet sen kanssa jokin jatkoille. Sergei haluaa nähdä mut. No hei, ei tää nyt ole mikään maailmanloppu. Onhan Sergeillekin meidän ikäero ihan ok. No hei, mikäs se mielen noin matalaksi vetää? Ismo on tapaamassa sitä nuorisokodin johtajaa. Ai, hyvin se menee. Pelottaa, jos mä joudun takas sinne laitokseen. Se on viimeinen mesta, mihin mä haluan. Ismo aikoo puhdistaa pöydän valheista. Mä uskon, että se tekee vaikutuksen. Mut Liisa ei silti ole mun täti, eikä Ismokaan mitään sukua. No kuulostaahan se pahalta, mutta eihän Ismo ole tehnyt mitään väärää. Se on hyvä sydäminen ja suoraselkäinen mies. Siltä ei takuulla oteta sun huoltajuutta pois. No niin, ja talo tarjoaa. Kiitos, mutta ei kiitos. Mun on aika jatkaa matkaa. Mitenköhän nopeasti tämä asia ratkeaa? No tässä keskustelussa on käynyt ilmi nyt niin monia asioita, joilla on painoarvoa Sirun tapauksessa. Mä en voi muuta kuin kiittää rehellisyydestä. Niin. Rehellisyys, sehän se maan perii. Mun mielestä nämä paljastuneet asiat on sen verran rankkoja, että teidän elämä vaikuttaa lähinnä farssilta. No mutta eihän se minun vikani ole. Ismo on syytön mun tekemiin virheisiin. Sirusta puhumattakaan. Tässä nyt on ajateltava Sirun parasta. On väärin, jos tyttörukka joutuu kärsimään aikuisten valheiden takia. No hyvä, että sä ymmärrät se itsekin. Mä tulen huomenna aamulla hakemaan Sirun pois. Hei, sori siitä eilisestä. En mä ois saanut suuttua sulle, vaikka sä epäilitkin mua ihan turhaan.
käski sua jo ajat sitten olemaan valehtelematta mulla. Se sama sääntö pätee edelleen. No mutta enää voi mitään valehdella. Mitä mä just sanoin? Jos sä haluat palata sun entiseen elämään, niin mä en aio estää sua. Mutta älä tee sitä mun kustannuksella. No en tietenkään halua palata. Silti oli teille ihan sekas. Koska olit pöllinyt multa kamaa. Mä en tajuu. Se häkis Katarina vielä sanoi, että se rakastaa mua. Ja nyt Antti ihan selvästi kosi sitä. Tosi syvältä. Joko se on muuttanut mielensä tai sit se ei koskaan edes välittänyt musta. Mut hei, ainakin mä oon tehnyt kaikkea ja kertonut sille tunteistani. No omapa on virheensä. Mun pitää mennä töihin. Mulla olisi sulle vähän asiaa. Ihanks tosi? Olisiko ihan jotain ilmoitusluontosta? Hei, mua ei kiinnosta kuulla sun kihlausuutista tai sitä, että susta tulee joku maailman onnellisin morsia. Ai sä tiedät, että mua on kosittu. Tiedän. Se siitä. Onnea teille. Niko, odota. Mä vastasin Antille, että ei. Koska mä rakastan sua. Mä vannoin, että mä otin vaan yhden pillerin. Siinä oli yksi liikaa. Eniten mua ottaa päähän se, että sä nyysit multa ja käytät mun nenä edessä kamaa ja sitten väität kirkkain silmiin olevassa syytä. Mikä sä oot mulle ylipäätään saarnaamaan? Itsellässä on kassakaappi täynnä huumeita. Luulet sä, että mä säilytin siellä niitä sua varten? Mun ei ollut tarkoitus myydä enää kellekään. No anteeksi, et valehtelijapöllin. Katokki, että oli viimeinen kerta. Koettaisit syödä edes pikkusen, saisit vähän energiaa. Törmäsin tuossa Siruun. Kovin oli tyttö huolissaan sen huoltajuusasian takia. Täälläkin on yksi surun murtama tyttölapsi. Niin, kumpa asiat järjestyis? Mitäs jos me lähdettäis käymään vaikka kävelyllä? Jos se piristäisi. En mä taida jaksaa. Harmi, että se Talen Göteborgin reissu tuli näin pahaan saumaan. No, joko sä oot dumpannut se Tollon poikakaveris kokonaan? Ei se välitä yhtään äidin onnettomuudesta. Eikä pahemmin mun pahasta olostakaan. Joskus läheisen ihmisen suruun on vaan vaikea suhtautua. Ihan varmasti Janne kuitenkin pitää susta. Kävihän se täälläkin tervehtimässä sua. Jätkät osaa olla kato välillä vähän tahdittomia. Mä olin aukka vetoa, että kyllä se Janne kärsii tällä hetkellä itsekin. Tyhmä meni syyttää sitä koko onnettomuudesta. No, mutta se asia on korjattavissa. Sä voit kertoa sille ihan rehellisesti, että sä et tarkoittanut mitä sä sanoit. Mut mitä jos se on mulle nyt tosi vihainen? Kyllä Janne haluaa myös sopia teidän riidan. Ehkä te olette oikeassa. Mä oon virallisesti unohtanut Iidan. Johtuuko tää siitä suuresta muijasta? Mä oon ylpeä susta. Sä oot vihdoinkin päästä jyvälle villistä teinielämästä. Ei tarvi kuin vähän runoilla yliopistosta ja timanttisesta ja tähtilätkän pelaaksi, niin jo halkaa naisiikaan. No voi. Maailmanmies on vielä kusessa noitten valheittensa kanssa. Enköhän mä saa niistäkin puhuttua itteni ihan selville. Jos ei puhetta auta, niin pitää sit kai vetää uusinta erä lemmenkentällä. Luulet, että sä oot muka uusinta erä siltä sun viime öiseltä? Se oli kuule kun sulava aamu käsittelyssä. Ja se on varmaa, että Iida tulee kaduttaa, kun se tajuu, minkälaisen rakkauden Jumalan se mus menetti. No varo, ettei sua olla kaduttaa. Nyt kun ei oo palloa jalas, niin kyllä mä ainakin ajattelin jakaa itteni erittäin avokätisesti. Se, mitä sä sanoit mulle aamulla, sai mut vihdoin tajuamaan kaiken. Mä tarkoitin joka sana. Antti ei ole mun elämäni mies, vaan sä oot. Ja mä toivon, että sä oot edelleen samaa mieltä. Totta kai on. Kiitos, että sä jaksoit odottaa mua. Rakas. Mä oon rakastanut sua niin kauan. Niin mäkin sua. Kai mä jotenkin halusin unohtaa tunteeni. Onneksi mä olin muistuttamassa sua niistä. Siellä häkissäkin. Enää mä en ois salata mun tunteita keneltäkään.
No mitä, eikö mennyt treffit oikein putkeen? Meillä tuli riitaa. Oho, nyt jo. No joo, onneksi ei mitään suurempaa. Mä luulen, että Sergei leppyy ihan pian. Mut miten se sun nuorikkos? No, toivotaan, että on tajunnut pysyä hiljaa. Ei se äiskä tai iskä nosta syytettä mua vastaan. No en mä nyt usko, että siitä tulee sulle mitään vaikeuksia. Mitähän se valehteli ikänsä? Niin, no mutta sen takia mä pelkäänkin, että se menee lesoa sen kavereille. Että se on päässyt testaamaan vähän tällaista vanhempaa naista. No mutta eihän se voi olla niin tyhmää. No ei sitä voi tietää. Mun on pakko varmistaa, että ei oo. Miten meni? No, olihan se Moilanen kun puulla päähän lyöty, kun se kuuli, että Liisa ei olekaan Liisa.